se olisi niin kuin perjantai ja kello on 9:55. Lähdetään käymään tuolla keskustassa vähän Beach Roadilla ja varmaan Walking Streetillä katsoa, minkälainen meno on pitkästä aikaa, kun ei ole siellä tullut käytyä sen videon jälkeen, mitä sieltä viimeksi tuli tehtyä, niin tultiin hetki sitten pesemästä pyykit ja semmoista. Vähän on tuommoista pilveä, synkkää pilveä, ei se nyt kameralle varmaan näy, mutta otettiin nyt sateenvarjo varoksi mukaan, jos käy silleen, että rupeaa sataa, mutta en usko, että rupeaa. Yleensä ei satele paljon vielä tähän aikaan. Niin ja fanikaupassa on taas tuotteet myynnissä, asiat ratkes sen kaupan osalta. Se on hyvä. Ja mä teen sinne uudet painatukset nyt. Et ei mitään, me lähdetään köröttelemään tonne. Let's go! Jonnekin kakkoskadulle. Yritetään jättää auto parkkiin ja kävellään siitä sitten. Porukkaa on kuin pipoo. Meinaa olla pitkät jonot aina liikennevaloissa. Tämähän elää tämä kaupunki. Viimeksi ollaan käyty keskustassa, niin kauankohan siitä on yli puoli vuotta. Onnettomuudesta on kuitenkin jo puoli vuotta aikaa, niin sitten on varmaan 8 kuukautta, kun ollaan viimeksi käyty. Kyllä aika menee nopeasti. Nähä, täälläkin on tommosia pössyttelykauppoja tullut aika paljon lisää. Tuolla ei ole vielä tullut käytyäkään. Pitää varmaan joskus mennä käymään vähän kattoo. Nyt se ainakin näyttää niin hiljaiselta. Tai siis tässä on joku kauppakeskus hässäkkä. Ettei toi nyt varsinainen mikään juoppapaikka on. Ja mikä se siellä loistaa. Ja jos ei joku tiennyt, niin tässä on New York Pizza House. Pattajan parhaat pizzat, mutta on ne kyllä Pattajan kalleimmatkin. Harmi, kun ei ollut kamera äsken päällä, siinä mopot veti täysiä punaisia päin ja tuossa käveli suojatiellä 2 ihmistä ja meinas ajaa sen toisen päälle. Eli varokaa, vaikka teillä on vihreät, niin täällä ei ketään kiinnosta, onko teillä vihreät vai ei. Eipä ole tälleen täällä vielä ikinä kakkoskadulla saanut parkkeerata. Soi 13/4. Cannabis. Tea. Cannabis. Tea. Really? Yes. Ai niin, Jussille pitäisi ostaa tämmönen, kun mä oon hävittänyt sen, minkä se toi mulle. Mut mä taidan teettää omat Ei maksanut paljon mitään. Oliko 80 patia isolle pullolle ja 60 patia pienelle pullolle. Boys Town. Sawadee kap. Ai joka paikas näitä. Muheva paikkoja. Ensin ottaa tosta vähän muhevaa ja sitten mennä hierontaan, niin sehän on oikein rentouttava elämys. Mike Shopping Mall. Eikö se oli hotelli? Kultainen Buddha, 4000 patia. Vähän reilu satanen. Ihmiset on ihan kujalla. Täällä on kanakebabia ja sitten on toi
lammaskebuu. We can buy lottery. We can, if we see somewhere. Mene, mene. Heti tulee tekijäoikeusmusiikkiakin sopivasti. Tämähän on muuttunut ihan täysin. En ole käynyt täällä tässä. Siitä on varmaan 8 kuukautta, kun mä oon käynyt. Varmaan 3 vuotta. Siitä on vähän aikaa. Vähän kauemmin. Kun on kannabispaikkoja ihan joka paikassa. Ei täällä ole kaikki paikat kuitenkaan vielä auki. Toi on kiinni. Ja toinen kanava, jossa missä kuvaat aika paljon täällä näin. Joo. Sen mä lopetin sitten, ei ollut enää intoa. Joo. Jotain videota täytyy katsoa kieti niistä. Sitten mulla tuli se kolari, niin mä päätin, että en mä jaksa aina. Ei täällä nyt ihan älytöntä ruuhkaa ole. Paska haisee ja kannabis. Hyvä yhdistelmä. Oh. Pitäisikö viedä naiset tonne jonnekin baariin? Joo. Eikö seuraava vaan käsitellä? Joo. Toi on hyvä toi aisbaari. Ne vaan jeekeriä vetämään. Siellä saa ihan hyvää kahvia. Tulee Suomi vaan mieleen, kun menee sinne. Ja mä muistan paljon, onko se 13, eikö 11 astetta pakkasta tuo. Honey, you want to go ice room? No? You never feel cold? It's very good, like a Finland. Yeah. Finland little bit colder. Like a Finland. On tää kyllä ihan kiva nähdä niinku tämmösen, että täällä on porukkaa. On. 3 vuotta ihan kuollutta. Ylipäätäänkin niin on alkanut pattoja heräämään ja paikallisesti. Paljon mukavampi. Oh. Jotenkin mä tykkään kävellä täällä, vaikka täällä on paljon porukkaa. Kiva katsella, mitä ihmiset tekee. Kyllä. Eikä tällaista kovin, tällaista ei ole paljon muualla maailmalla. Tällaisena mitä tää on juuri. No. Tännehän pitäisi yksi muheva paikka laittaa lisää pystyyn, kun täällä on niitä paljon. Tempparasillekin tuntuu niitä food truckeja nyt, ja sillä ennen ei ollut. Äsken jätin Tempparasilla, niin niin mitä sä sanoit? Mitä oli tullut? Niitä ruokarehkoja on tullut sinne Tempparasille. Aa joo, en mä ennen nähnyt niitä. Niitä on nyt siellä aika paljon. Sillä niinku sillä peräkkäisellä ruokapaikka. Joo. Se on levinnyt ruoka-alue periaatteessa nyt siellä. Niin. Okei. Okay. Buketissa on niitä ollut jo kauan. Ne on varmaan sieltä lähtenyt niin sitten leviimään. Joo. Kyllähän täällä sinkkuna meni. Niin, silloin kyllä. Tää on hyvä paikka sillalla. Joo. Toisen kerran tulin, ne oli vielä sinkkuna, mutta sitten aloitin jo seurustelemaan melko heti sen jälkeen, kun toisen kerran täällä näin, niin ei oo sitten nyt. Eipä sä tarvii sitten enää. Jaha. Onko nälkä?
Siinä oli vielä lappu, että jos ottaa tota kaikista käärmeistä valokuva, niin maksaa 100 patia. No mä oon kokea Banglaroadilla, niin tota jos ottaa, kyllä se apin oli jo siitä kohta kuvia, niin miten paljon ne joutuu niitä maksaa. Rihannahan oli vissioiden kuvia. Joo. En mä silleen, mä en edes nähnyt tota lappua ennen kuin mä olin kameralla vähän laittanut. Hei, mennäänkö ottamaan matsi noitten kanssa? Mä voin tulla niinku nurkkamieheksi sulle. No en varmaan kestäisi yhtä potkua, niin vois lähteä jo kotiin. Noihan on aika lailla feikki. Niinku. Ei ne vedä täysin. Smokey Garden. Siis, tää oli varmaan nyt viides vai kuudes muheva paikka. Ja siinä on lisää. Ja teidän toimiston lähellähän on nyt kanssa joku ihan älyttömän iso paikka. Niin on. Siinä Riviera ja mikä Copacabana. Joo, siinä ylämäessä. Siinä. Joo. Mä kans kattelin yks päivä. Mä en tiedä, oliko se auki vielä. Helmeä jo. Elkä veli siinä niin, että oli auki. Niin katsotaan, miten vittu miten iso paikka on sillä. Tää videota jostain täältänä, niin onko ne niinku kattoo sitä porukkaa enemmän vai ihan semmonen niinku normaali video, mitä ne selitä ne ajelut ja... Mä oikein, mun mielestä suomalaiset ei niinku hirveesti tästä tykkää. Joo. Et tota, enemmän ne no en mä tiedä. Kyllä mä silloin kerran tein sen yhden meidän entisen työntekijän kanssa tästä videon, mutta silloin täällä ei ollut ketään, niin ei se paljon katselukertoja saanut. En muista mikä se jätkän nimi on, mutta toinen kuka siinä on, että se on Tony Hughes, niin tekee täältä meni joka ilta jotain päkkiä aina, kun ne on täällä näin. Ne kerää kyllä katselukertoja, mutta ne nyt tekee kaikkein tyyppöä täällä näin. Onko ne niinku englanniksi vai? Joo. Joo. Miten oikein vittu repii saatana kädestä sisälle vitun paviaani? Mä en tykkää yhtään, että tullaan repimään johonkin ravintolaan sisälle. Eihän noin tiukkaa pitäisi kyllä olla tuono. Ei. Easy tattoo. I wanna. Huh? You want? What you want? Dragon? Kyllä ne näköjään saa työlupia näihin. Miten ne saa nämä työluvat tänne? Jaa. Tähän Bollywood on taas auki. Ainakin siinä on tota valo. Joo, hulluja venäläisiä. Se ei tiennyt, että sissa on laitonta täällä. Kamera herättää taas kiinnostusta. Kaikki vahtaa tuota kameraan. Tuolla ei taida olla enää mitään. Ympäri vaan. Mennään ympäri. Ai sielläkin on viidipaikka. Vittu niitä on paljon täällä. Välillä rupeaa vähän hymyilyttämään, kun ne käsittelee niinku kaikkia ihmisiä täällä turisteina, vaikka ei olisi tuo turisti. Mutta kun ei ne tiedä sitä. Niin. Täältä on hävinnyt kyllä niinku etuovilta noi sissapiiput. Ei näy enää, että ne kai polttelee jossain piilossa niin. Tää oli viimeksi kun täällä kävin, niin silloin niitä vielä oli. Joo, mä muistan jollain ravintolalla oli niinku tällä puolella. Niin niillä oli tossa edessä niitä pöytiä. En tiedä mikä katun puolella on, niin siellä on vielä kadulla aina. Mutta ihan pien katu, siellä oli aika monta paikkaa. Joo. Vielä huitasee jotain tällä kameralla. Mä noita venäläisiä on paljon. On, ihan.
varmaan eniten nyt täälläkin tauti. Niin. Sen verran kyllä kiinalaisia. No ne ei viihdy täällä hirveesti. Mutta kun täällä ei ole hirveesti kiinalaisten paikkoja, niin ne ei tule tänne. Sittenhän täällä on paljon venäläisten paikkoja, niin totta kai ne tulee niinku... No, mikä siinä on, se rahaa tuo tänne? Juu. Olisihan se ihan mielenkiintoista omistaa täällä yökerho, mutta on niin kallista puuhaa, että... Tuottaa ihan hyviä. Kyllä ne tuottaa. Ja siihen pitää investoida siinä alussa varmaan joku. Kyllä joku miljoona menee. Ja sitten kaikki, jos joutuu maksaa kiimania ja... Tulee joo. No ilman muuta, jos kuvata saa, niin mennä. Taitaa olla sama bändi, mikä oli 3 vuotta sitten. Aika todennäköisesti. Paljonko sulle pitäis maksaa, että menisit tonne tolppaan tanssimaan vähän? Aika paljon. Ja hirvees kännis pitäis niin olla kuitenkin. Tästä kännä päälle. Ei se muuten kertaa mennä. Ei. Varmaan sitten semmos menee jo ilmoitiksi. Niin no joo. Kokemushan se on sekin. Joo. Niin oli toinen tubettaja. Äsken Tepparatilla, niin siellä kiinalaiset kyllä kuvat aika paljon. Aika monen oli kanssa siellä. Mitä se sanoo? Paljon vaan nuokin saa palkkaa täällä. Varmaan joku proviikka, että mitä ei syödä. Vaan 0 palkkaa. En mä kyllä usko, että voi millään olla, kun periaatteessa 0 palkalla ei saisi olla. Niin. Eikö 50 tonnia? 50 tonnia pitäisi olla, mutta se on vähän muuttunut. Se ei ole enää niin, niin sanotusti pakollinen. Joo. Mut sitten ne voi päättää siellä työministeriössä, jos ei ole 50 tonnia, niin voi jossain vaiheessa sanoa, että ei myönnetä enää työlupa. Miten kun enää opettajilla, enää opettajan työilmoja? Eihän niitä ei ikinä maksaa mitään. Ei, se on taas sitten, no enemmän valtion virkoja. Niillä on vähän eri lait. Ja minkä verran, mitä tunteja niillä on, minkä verran joku opettamaan niin en tiedä. Ja mun mielestä Janne ainakin siellä pitkin päivää oli, että aamulla meni ja iltapäivällä pois. Sillä aika rankkaa olla koko päivä opettamassa. Joo, ja sit jos saa 30 siitä, niin... Mutta Jannehan oli enemmän semmonen, tai on semmonen niinku maskotti. Niin. Niinku ite sanoo itteensä maskotiksi. Niin. No ei oo. Jos saa hyviä ruokavinkkejä katsoa, jos alkaa jossain syömässä, mikä niin paljon syömässä. Niin, niin on. No. Kyllähän täälläkin ruokaa löytyy. Löytyy, vaikka minkälaista. Niin. Pitäisi olla niinku niillä kiinalaisturistien johtajalla, pitäisi olla se viiri tuolla. Sitten ne ei ajattelisi ollenkaan, että mulla on kamera. Mä vaan johdan retkikuntaa täällä. Musta ei olisi kyllä kerjäämään ketään johonkin baariin sisälle tai muutakaan, niin ei. Käydäänkö 7? Mä otan jotain juotavaa. Mä en ymmärrä, miksei ne laita näitä roskiksia tänne niinku... Huomattavasti enemmän. Yksi tommonen ja sekin on täynnä ja nyt on kaikki paikat täynnä paskaa. Kyllä niinku ulkomaalaiset, jos niitä olisi täällä, kyllä ne laitelisi.
sitten. Niin... Kyllä nyt paikalliset ei laita, ne jättää ihan kaiken. Ja se meni levinnistä ulos, niin saman tien roskat tippuu kädestä. Juu, taidan pitää tupakkatuokion. Täällä on aika kova tuu. Oh. Oikeastaan hyvä vaan. Huomattavasti viileämpää on täällä näkyy siellä Isannissa. Okei, siellä oli kyllä niin. Aika vitun kylmä, mutta nyt siellä alkoi vähän lämmetä, niin aika tuskista kuin 3-7 päivällä. Hyi. Kun ei minkäänlaista tuulen virettä on välillä siellä. Sehän siinä onkin justiin. Siellä on ihan älyttömän kuuma välillä. Sitten on kyllä taas siellä Isannissa, siellä on kyllä kylmäkin. On. Siellä tulee 2010 astetta saattaa olla välillä yölämpötila ja päivällä joku 20. Ja sitten jos sattuu vielä tuulemaan, jos sattuu tuulta olla, niin päivällä käy. Can you give her money? 20 baht. Ah, you know the song. Ah. Nice windy weather. Se on hyvä, meillä on poliisi saattuet takana. Se kato arvokkailla ihmisillä pitää olla tuota, saa noita paneja, kato heitellä sitten sivuun. Täällä tulee hiekkaa silmiin. Mikä on tullut noissa Yangmaissa, se on vielä pahempaa siellä alueella, mutta tulee Isannissa, kun alkaa sitä sokeriruokaa polttamaan, niin sitä kärryä. Se, niin se taivas saattaa olla sininen ennen kuin alkaa polttamaan sitä, mutta sitten kaudet, pitää alkaa kerätä sitä, kun alkaa se. Polttamaan, niin joka paikassa polttaa, niin taivas menee ihan tummaksi ja sitten haisee koko ajan. Kyllä. Ihan hirveetä ollut. Täällä on enemmänkin näitä musisoijia. Missähän täällä oli ne röökipaikat? Ei vittu. Siis saa polttaa tässä, mutta tota, mukavampi kuin joku mihin tumpata. Rannalla saako? Ei saa. Ei saa rannalla, ei saa polttaa enää. Sitten voi saada 5 000 sakko. No aika kallis röyki kyllä. On se. Sairaalassakin on halvempi mennä. Sairaala vessaan polttaa 2 000 vaan. Se ei kuin 2 000. Niin, se on halpaa. Arvaat tekikö mieli silloin kun mä olin leikkauksessa. Vaan. Voi vittu. Mutta oikeastaan aika kivuttomasti meni 3 päivää. Joo. Et ei niinku loppupeleissä tehnytkään edes mieli mennä röökille. Sitten kun me päästiin pois sieltä, niin päästiin sairaala-alueen ulkopuolelle se röökin suuhun, niin vittu mennä siellä lähtee jalat alta, mutta ei jumala. Potkas niin hyvin. Mutta siinä olisi ollut ihan hyvä chanssi kokeilla lopettaa tupakan poltto. Kyllä tänne näköjään vielä saa parkkeerata, vittu. Mä luulin, että ei saa enää. Ainakaan saa, kun ne laittaa siihen. Ei tässä ainakaan ketjuja näy, että tossa on. Tossa on tommonen pömpeli, niin mä pidän siinä kyllä röökiä. Pattaja Beach Picnicki. Kyllä jos taas joku Suomen ranta ja täällä olisi tommosia nippanappa käveleviä lapsia, niin täällä olisi varmaan sosiaaliviranomainen ja poliisi välittömästi. You still okay? Good exercise. Huh? Oh, you see. My belly is so small now. I don't know. Because I exercise. Just walking. Yeah. Me voitais muuten ottaa tuolta songatovia ja mennä sillä takas tonne. Jaksaa enää kävellä takas. Ai tänne saa nykyään ajaa mopollakin. Ja mun mielestähän tää rannalla juominen oli jossain vaiheessa kielletty. Saatto toki olla korona-aikaa, mutta mun mielestä siitä ei tullut missään vaiheessa mitään vahvistusta, että se olisi loppunut. Vai perraa. Joo, ei se mua haittaa. Ei se ole multa pois, kun en mä juo, niin... Ei minua haittaa yhtään. Mä juoko, jos haluan. Joo. Eläminen on nautintoja täynnä. Mitäs tuolla? Ei vaan toisen, se riittää. Niin. Tähän tuolla on tapahtunut, kun ne kattelee tuonne auton alle.
Pitääkö mun hakea massilta tähän? Mulla on siellä työkalupakki. Vai yrittääkö se tota... Se yrittää autoon sisälle. Joo. Siinä on, kato, joku on tuossa ovien. Mitä otetaan me songat ovi? No, eiköhän me lähdetä sitten tota johonkin. Lähettä. Niin, miesten kesken. Ne ei varmaan nähnyt, että me hypättiin rannalta pois. Helvettiä, mihinkä ne katot? Tai ne lähti joitakin mukaan. Niin, no ehkä ne löytyi paremmat. Hää? Tuolla istuu. Tuolla. Joo, eikä puhu mitään. Oi helvetti. Nyt pitää vähän ripittää. Hello ladies! How are you? We are very fine. We're going. Yeah, we think you go with the another man, so we had the plan we go back to Walking Street then. Because you leave us alone. Why you hurry come back? We just thinking what we gonna do, We just looking what the hell. Ja sä kato auton liikkeelle. Katohan joo. Mikähän siinä oli? Yeah, I think they locked the door and cannot open it. No open door. Somebody can find the door. Nothing to do with it. Siinä on karhun poika. And what was your name? Pikkukarhu. Okei. Kuulostaa hyvältä. Ootko koskaan käynyt tuolla Hiltonin yläkerrassa? En. Joku sanoi, että siellä oli ihan kiva baari. Se on ihan hirveen kallit, siinä onko se tämmöset ostaa yksilöä mutta oliko siinä, että se kuitenkin jotain maksoi, että sinne pääsi? No, se sisälsi juoman vissiin, mutta se maksoi jotain. Pitäisi joskus käydä. On niitä hyvät näkymät kyllä. Oh. Tää itse oltiin silloin ekat pari yötä, kun tossa on tuo mistä tuo valovilkuu tuossa katolla, niin siellä niin oltiin. Okei. Okay. Siellä ylhäällä niin siellä on uima-alta ja semmoinen niin vähän pieni puisto tehty ja tämä on kiva. Tämä on joku 30, oliko se 32 vai 33 kerros. Okei. Okay. Se on aika korkea. Joo. Mitä se maksoi? Apa. Ei se nyt pahaa. Keskustassa. Ei. Oliko se hyvät huoneet? On, on. Se oli venäläinen mistä ja semmoinen kondo. Ah, se on kondo. Mä luulen, että se on joku hotelli. Ei, joo, joo. 900 pakia oli yö. Siitä niin aika halva itse. Joo. Riviera oli nyt 1800 pakia yö. Siinä on aika paljon pienempi huone. Se on 25 neliö. Tuossa oli 35 neliö. 1800 on kyllä aika paljon kondosta yö. No, mutta ne on aina kuitenkin suht ok asuntoja siinä. No. Tää varmaan luulee, että nyt se tekee hyvät hillot parangeilla ja ei ota ketään muita kyytiin. Tää ajaa kyllä vähän tolleen niinku suhteellisen vikkelää kiemurelle. Siis kyllä mä jos ajaisin tämmöstä, niin mä ottaisin kyllä automaatin ennemmin kuin ja tällaisen. Aina kaupungissa automaatin. Kyllä. Vituttaa veikkaa koko ajan niitä vaan. Täällä varsinkin. Joo, kaikki pumppaa edessä, niin se pitää itsekin vähän pumpata. Chacha Medical, siinä on kans yksi paikka. Vihreitä lehti. Paska haisee ja baniot soi. I don't know. I think I'll stay here. Yes. Vitun perseen silmä. Millä me tästä nyt pois päästään, vittu? Ei jumalauta. Tossa on teräslevy ja tossa autossa ei oo ketään. Vitun perseen, vittu. Hermosa.
Excuse me. You can go. I don't understand. Vittu mitä touhua, saatan. Tässä näkee, että kuinka ihmisiä kiinnostaa toisen ihmisten vehkeet. Ei niitä kiinnosta pätkääkään, pääseekö joku pois vai ei. Nyt on vaan ajettava sitten tuon teräslevyn päältä. Ei auta paljon mikään. Toivottavasti ei ota pohjaan kiinni. Oli vähän kovaa meteliä tuolla Walking Streetillä, niin ei siinä paljon keskustelemaan. Tosiaan karhu on yksi jäsenistä. Pari kertaa reffat tullut ihan mukava hölistä. Tehtiin sellainen suurin piirtein 7000 askeleen lenkki tossa ja vastakarva. Toivotaan, että nyt tulee uni vähän paremmin, kun on käyty vähän käppäilemässä. Ei nää välit. Mites täällä on mopoja näin paljon? Jaa, siellä on porukka pelaamassa yöbiljardia. Tai snookeria. Aina viiään kaikki hyvät paikat. Perkele. Nyt managerilla on 8 autoa täällä. Vie aina kaikki parhaat paikat. Joo, eipä tässä mitään. Me lähdetään syömään ja nukkumaan ja huomenna mä sitten alan editoimaan videoa ja huomenna illalla tekemään uutta videoa sinne Suomi-baarille. Tänään oli vähän tämmönen video, ei mitään ihmeellistä, mutta ei oo kuitenkaan käyty yli 8 kuukauteen tuollakaan. Oli ihan sikiva nähdä pitkästä aikaa. Palataan asiaan, se on moro. Come with me now. Come with me now.